Edellisessä videossa katsottiin potenssifunktioiden ominaisuuksia yleisesti sekä parillisille että parittomille potenssifunktioille. Ja nyt katsotaan sitten pelkästään parillisiin potenssifunktioihin liittyviä ominaisuuksia. Eli parillinen potenssifunktio on muoto x potenssi n, missä n on luonnollinen luku ja n on parillinen. Eli n on kakkonen, nelonen, kuton niin edelleen. Periaatteessa n on nolla, olisi myös mahdollinen, mutta se ei ole hirveän mielenkiintoinen siksi, että se on tuommoinen vakiofunktio ykkösen korkeudella, koska mikä tahansa lukupotenssi 0 on yksi. Mutta siis x potenssiin 2, x potenssiin 4, niin edelleen. Tuommoisia funktioita käsitellään nyt. Ja tota, niin kuin aiemmin todettiin, niin tuo on vähän tuommoinen u-kirjaimen muotoinen tuo kuvaaja, ja mitä isompi eksponentti, niin se jyrkempi on tuo uun pohja. Ja nyt huomataan, että tuo kuvaaja on symmetrinen y-akselin suhteen. Eli jos laittaa sinne näkyviin kaksi pistettä, eli x-akselta otetaan kaksi kohtaa a ja sen vastaluku miinus a tuolla, vähän huonosti näkyy, mutta siellä se on. Niitä voidaan liikutella tässä, niin nuo x-akselta valittuja pisteitä vastaavat kuvajan pisteet on toistensa peilikuvia y-akselin suhteen. Eli funktio on symmetrinen y-akselin suhteen, riippumatta siitä, mikä tuo n-arvo on, kunhan se on parillinen, ja jos piirrettäisiin noiden kahden valitun pisteen välille, eli aata ja miinus aata vastaavien kuvaajan pisteiden välillä suora viiva, niin se kulkee tuosta tolleen suoraan y-akselin poikki. Ja näin ollen tuo funktioarvo, eli korkeusarvo, joka saadaan, on sama otettiinpa vasemmalta puolta, vaikkapa laittaisiin arvo kakkonen noin, no se ei ihan sattunut kakkoseen, mutta eli aata vastaava kuvaajan piste. Ja sitten jos otetaan miinus a vastaava piste, niin ne on samalla korkeudella. Eli f x on sama kuin f x. -tä. Eli kaikille kuvajanpisteille on pari tuolla y-akselin toisella puolella yhtä kaukana y-akselista samalla korkeudella. No mikä sitten on tuommoisen parillisen potenssifunktion arvojoukko? Eli minkälaisia arvoja tuo funktio saa, kun sinne syötetään sisään reaalilukuja? Eli kysymys toisella tavalla esitettynä, että minkälaisia korkeusarvoja tuo oranssi kuvaaja voi saada. Eli funktioarvojoukko on kaikki luvut, jotka on vähintään nolla. Se kirjoittaisi tämmöisenä välimerkintänä näin. Eli arvo voi olla nolla. Nolla kuuluu joukkoon, eli tuo hakasluku osoittaa tuohon nollaan päin. Ja sitten se voi olla ylärajalla ääretön, tai siis no ääretön ei voi olla mikään arvo, mutta voi lähestyä ääretöntä ja tuo hakasulku osoittaa äärettömästä poispäin, eli sitä ääretöntä ei koskaan saavuteta. Ja arvojoukkoa joskus merkitään tämmöisellä kaunokirjaan Aalla, jossa alaindeksinä on se funktion nimi, josta puhutaan, eli tässä tapauksessa funktio F. Ja lopetetaan itse tältä videolta tähän kohtaan.